mansikat on kerätty ja sitten ne on laitettu veteen joksikin tunniksi, että ne pehmiää ja siemenet irtoaa paremmin. Ja nyt on tarkoitus irrottaa näistä ahomansikoista nuo mansimarjan pinnalla olevat pienet siemenet. Ja kaadetaan ne hyvin pienisilmäisen seulan päälle. Sitten niitä hangataan siinä. Kun on pehmennyt tuolla vedessä, niin ne menee helposti tämmöiseksi mössöksi. Ja tämä seula on niin pieni silmäinen, että se pähkylä, eli se mansikan siemen, jää tähän seulan päälle. Ja se marja-aine tässä, kun sitä hankailee, niin menee tuonne läpi. Lasketaan siihen vettä välillä, että se huuhtoo sitä marja-ainesta paremmin. Tämä on, ei ole mitään vaikea homma, mutta tämä on aika hidasta, että sitä saa kyllä pitkän aikaa pyöritellä tässä seulan päällä. Ennen kuin eikä se sittenkään tule ihan puhtaaksi. Jätetään sitä välillä kuivumaan ja hangataan sitten taas siitä seuraa. Kyllä tätä saa niin kuin yhtä seurallista tässä pyörittää varmaan sen 3-4-5 minuuttiakin ennen kuin. Ja se on tosiaan, että kun niitä mansikoita oli vähän aikaa liotettu vedessä, niin ne oli pehmeitä, niin sitten tämä on helpompaa. Nyt tätä on hangattu, tätä mansikkamössöä tuossa niin paljon kuin se nyt lähtee. Siinä on vieläkin sitä marja-ainesta, mutta se loppu saadaan pois sitten, kun se on kuivattu. Ja sitten sen jälkeen taas sitä kuivaa hangataan tässä, niin se murenee sieltä pois se loppumarja-aines. Nyt lusikoidaan se lautaselle kuivumaan. Ja ainakin mun kokemuksen mukaan ehdottomasti lautaselle tai johonkin tämmöiselle kovalle alustalle, ei esimerkiksi talouspaperin päälle. Koska siitä tätä ei saa koskaan irti. Se takertuu, se marja-aines jotenkin liimautuu niin lujasti kiinni, että sitä ei saa irti. Tämä on nyt tässä kuivumassa, levitellään mahdollisimman ohueksi kerrokseksi. Ja, mutta siltikin tämän kuivuminen kestää vähän lämpötilasta riippuen niin 3 päivää. Ja sitä voi vähän käydä välillä sitten haromassa ja kääntelemässä, että se kuivuu nopeammin. Sen jälkeen, kun tämä on ihan kuivaa, aivan semmoista kovaa, rapisevan kuivaa, niin sitten tämä aines laitetaan taas tämän saman seulan päälle ja hangataan niin, että se kuivunut marja-aines ja muutkin roskat menee niin kuin murusiksi ja varisee tässä seulan läpi ja nämä pelkästään puhtaat siemenet jää siihen seulan päälle. Sitten loppujen lopuksi sitä voi vielä vähän puhallella, että sitä lähtee loput pölytkin pois, niin sitten on saatu puhdasta mansikasiementä.